Tulehan pikku pupu, se on kesää tulossa. Ai jaa, kesää! Jaa, minäpä lähden kattoo. Eihän täällä näy kesää. Missähän se on? Minäpä lähden sitä vastaan, jos se tulisi tuolla matkalla vastaan. Ei, tuolla on joku, onkaan tuo. Mikä tämä? Mikä sinä? Oletko sinä se kesä? Ei, pikkupupu, se on voikukka. Ai jaa. Sitten se kesä. No en ole, kun minä olen karhu ja minä vasta heräsin. Ai jaa. Hei, mikä tuo? Onko tuo se kesä, kun se laulaakin niin kauniisti? Pikkupupu, se on lintu. Missä se kesä viipyy? En minä jaksa odottaa. Mennäänpä kattoon tuolta päin. Siellä tuoksuu kesältä. Mennään sitten. Missä se? Missä se? En minä jaksa odottaa. Katoppa tuonne ylös. Oi, onko se tuo? Se on niin kauniin kiiltävä. Kotiin. No mennään. Heippa karhu, oli kiva tutustua sinuun. No heippa. Äiti, minä en löytänyt sitä kesää, vaikka minä kuinka hain. Pikkupupu, kesää ei voi mennä vastaan. Se vain tulee lämmön, auringonpaisteen, sateen ja vihreän ruohon mukana. Löysithän sinä ystävän.